If you had tehnyt velvollisuutesi, ei oltais tässä liemessä. What perhana do we do nyt? Could we not katsoa into kirja? Just sitä oli sanomassa. Oh shit. Se on taas Suome. Kauko, let me. Okei, let's see. Lentokone, siivet, nokkapyörä, potkuri. Tässä se on. Potkuri mutkalla. Mitä siinä on? Read ääneen. Tässä seisoo, että jos potkuri on mutkalla, eikä sitä pysty suoristamaan, niin tee uusi puusta. Quite yksinkertaista.